häntä ja häntä. Laitat siihen, että leikattu koira ja näin mennään. Kato vähän isompaa. Ei juma. Ja pelkkä häntä. Kysseessä. Korvat näkyvät. Timpe saikko sä jo? Voi hyvänen aika. Kato, tää ihan Ja se nyt tulee pois. pois tuoltainen elukka. Nyt on. Nyt Ei. ei. Nyt oot pannut sinä pappuna. Naru. Ja vie. Kato nyt Ja sitä. vie. Ei. Miten voi? Haluatteko te kotiin jätä laidan? En halua. Ei meille. Ei jumalista, mikä ilme vielä. Ei se vielä poseeraa. Ja pelkkä häntä.